LPS-koulu, osa 2. En mä sittenkään tuu tähän. Enkä tähän. Hei Pinkki, mä keksin. Mä menen tänne. Tässä on hyvä. Ei sittenkään. Tää on täällä. Älä mahu tonne. Ei sittenkään. Mä menen tänne. Oho, täältä mä ei ikinä löydetä. 8, 9, 10. Täältä tullaan. Piilosta, jei! Ei täällä kasalla mitään. Tai täällä puukasalla. Voi ei siskonsa. Pitää mennä. Ei tää kyllä kuulu piiloon. Mut pakko. Täältä mä oon löytää ikinä. Voi ei. Vähäks täältä mut helposti löydetään? No. Mä keksin tänne. Nyt mä ei löydetä. Vaikka ei se paistaa piiloon, niin mun on nyt pakko. Jee, tää on hyvä. Pitää vielä tarkistaa tuolta vähän alempaa. No ei. Tääkin on löysi mut. Jää melkein jumiin. No joo. Nyt mä menen tänne kasalle. Ei ketään. Ei ketään. Mä oon huono etsiä. Ei ketään. Tarkistinkohan mä koloja? En. Toivottavasti. Mä löydän joskus jonkun. Ei mitään. Mistä toi kikatus kuuluu? Kuka sä oot? Löytyy! Joo. Mene sinne kivelle, missä mä lasken. Okei. Koska ne tulee? Mä en ikinä löydä ketään. Eka kerta kun mä löysin. Täällä on varmasti joku näkyy jalanjälkiä. Tuossa on lisää. Ja tuossa on viimeinen. Mitä? Onko se hypännyt? Näin korkealta. Ei ole mahdollista. No, sisko on usein täällä keskimmäisessä kasassa. Pitää löytää nyt se sisko. Hän tykkää korkeista paikoista ja... Jep! Näin pieni tulitte. Niin tultiinkin. Mä oon nopea löytää. Sisko on löytänyt alussa, mitä sä kävelit mun päältä 1000 kertaa, niin kuin tonkin. Mikä tuo on? Mikä? Tuo, joka kikattaa tuolla noin. Ai, tuo muurahainen tuossa. Mä tekän murrakkoja. Hyi, onks tää murahainen? On tuossa. Missä se on? Ei enää missään. Me menettiin vielä ketu. Ai sen iso siskoketun. Ei kun sen siskoketun. Ei se ikinä löydä mua. Ei se varmasti tuolla ylhäällä oo. Pitää käydä kattoos. En mä täällä ikuisuuttakaan jaksa olla. Höhlä. Tuu.